niin se on siellä. No siinä varmaan pitäisi olla jonkun aina niin tämmöinen bisnestavoite ainakin hyvä tasolla mun mielestä määrittää. No, eikö se ole toi sold, 10 sold? Niin, mutta sitten taas me tarvitaan niin tuotekehityksen joku guidance. Tämä on nyt chicken kana niin ongelma, että me niin kuin, tavallaan saadaan niin nämä... Chicken kana. Toivotan, Matti Nykänen, hei. Tämä on chicken kana. Tämä on chicken kana situation. Nyt se on mun juttu. Se on sun juttu. Mikä tää on? Se on pyydet sikin. Onneksi se sieltä pongasi. Hienosti, mutta just tää kun aivot ei tule tyhjää, niin näin käy. Ja mun... Tää hyvä, mun menee ihan täydet laki. Joo, mullakin on paljon. Hyvä, hieno. Ai. Mätkiin nauhat.